et sul on tylsää. Nää räppärit ei lämmitä täällä ja sul on kylmä. Tuu mun mukaan, en paisuttele yhtään, mut mä oon kaikkea muuta kuin tää vaisuskeneryhmä. Ja täällä on liikaa feikkiä. Mun baby sä taas oot saleupea ilman meikkiä. Ei pintaa ja muovia, mä haluun enemmän. Olla sun myöhäisillä viihde kuin Letterman. Sä ehkä luulet et mä retostelen, tai et mä yritän vaan puhua sut tosta mekost veke. Mutta käsi sydämel, jos jättäisin sut tänne. Mä hölmöllisin omaisuuden käsistä kuin Hammer. Kello 1.13 mä haluun viedä sut pois. Kello 1.14 kamo hei miten nois. Kello 1.15 sä vielä emmit mut noin. Täs oli 1.16 ja mä keksin just toist. Tuo mulle lämpö, vie mut aurinkoon. Valmiina lähtöön, ota mun kädestä. Tuo mulle lämpö, vie mut aurinkoon. Valmiina lähtöön, kakone viikuu. Padapapa lämpö, padapapa kakone viikuu. Jengi vahtoo täällä, et brädi tarjoo damn. No mä voin olla niiden mielikseen, mä tarjoon man. Mut voin kertoa, et jos nää jotain sun arvos täällä. Mitä mä tarjoon, siinä on seinät ja katto päällä. Siinä miss junnut tarjoo purkaa ja shotin. Mä tarjoon lämpöä, turvaa ja kodin. Täällä on pimeetä ja kylmää, nää baarit haisee. Lähetään ja käydään auringon saamiaisen. Jos sä haluut talutaan sut läpi punaisen maton. Tai sit takaoven kauttasi kun kukaan ei kato. Miten vaan sä oot just sitä mit on etsinytkin. Eikä täällä on meille muuta kuin toi exit-kyltti. Kello 2.13 otetta fuckit kun mennään. Kello 2.14 mä auton taki sun selkään. Kello 2.15 osan taksi sun peräs. Siinä oli 2.16, kolmat ei tarvittu enää.